Viikon Wildcraft, osa kaksi. Mitäs kaikkea kivaa serverinä onkaan tapahtunut tällä viikolla? Suurin uudistus tällä viikolla on kotimaailman uusi kylä. Resurssimaan yhteistoiminnan innoittamana Wildem suuressa viisaudessaan keksi perustaa normimaailmaan yhteisötoimintaan perustuvan kylän. Piiska ja moderaattorit juoksivat rakentamaan. Kylän keskustaan rakennettiin kolme päärakennusta, sekä muutama toripaikka, jonka jälkeen paikka avattiin yleisölle. Poppo oli ihan innoissaan tästä ideasta ja alkoi heti rakentaa tönöjä. Ehkä pikkasen liian lähekkäin toisiaan, mutta muuten ihan jees. Pääasia on kuitenkin, että kaikilla on hauskaa, paitsi tietenkin niillä, jotka päätyivät vankilaan pahoista teoista. Kyllä vastaavat moderaattorit ovat Kinni ja Mr. Juho 2. Pistäkää heille kommentti, jos on jotain ongelmaa. Kylän vuoksi Vildeen päätti korottaa suojauspalikoita 30 000-50 000 sekä lahjoittaa kaikille kolme suojausaluetta kahden sijasta. Aivan mahtavaa! Kiitoksia Vildeen! Kylällä ei ole vielä nimeä, jotenka te, rakkaat katsojat, voitte pistää ehdotuksia kommentteihin. Paras nimiehdotus palkitaan, vaikka emme sitä ottaisi käyttöön. Olemme jälleen kerran saaneet kokea rakkauden kosketuksen serverillämme. Tällä viikolla on häitä ollut ainakin kolme. Alkuviikosta avioliiton satamaan ajelehtivät palavella laivallaan juuri ylennyksen saanut pikkupöksyissä hyppelevä moderaattorimme Kinni sekä hänen ihastuttava vaimonsa Tinja. Paljon oli porkkaa paikalla ja valitettavasti tapahtumaa yritti sapotoida joukko hippejä, jotka eivät uskoneet avioliiton pyhään valaan, mutta onneksi he eivät kyenneet estämään tilaisuuden kulkua, vaan päätyivät lopulta vankilaan. Hääpari lähti myöhemmin räjähtävälle häämatkalle dynyjen saattelemana. Sivulsia saattoi kuolla loppuhuipennuksen aikana. Valitettavasti heidän onnensa ei kestänyt. Kinja ei osaa pitää hyvää huolta naisesta, joten Tinja otti avioerron nähdessään työn uuvuttaman hikisen Laurin timanttiharniskassaan. Hän ei voinut vastustaa kiusausta, vaan hyppäsi Laurin syliin sulkien hänet suudelmiin. Lopputulos on lapsilta sensuroitu. Seuraavana päivänä pari vihittiin. Paikalla oli runsaasti väkeä todistamassa parin mahdollisesti onnellista liittoa. Mahtaako tämä kestää tiinien ensimmäistä liittoa kauemmin? Se jää nähtäväksi. Kolmantena hääparina olivat Janski, Pamaus ja Perho. Janski ja Perho olivat jo naimisissa, mutta he halusivat liittoonsa kolmannen osapuolen, joten Vildeen päätti liittää kaikki kolme kerralla yhteen. Janski pääsi nauttimaan tiskaamisesta ja ruoan laittamisesta muiden poikien huutaessa sohvan pohjalta urheilua seuraten ja makkarat kädessä. En tiedä mitä Suomen laki tai kirkko tästä sanoo, mutta nyt nämä kolme miehistä maailmanvihaajaa ovat onnellisesti naimisissa toistensa kanssa. Jatkot pidettiin kimppakämpään diskohuoneessa ja porukka oli aivan kauheasti mukana. Alan olla jo ihan sekaisin näiden pelihäiden kanssa, mutta toivottavasti kaikki parit ovat onnellisia paitsi tietenkin hylätty kinni. PvP-maailman areenalla käytiin epävirallinen nyrkkitaistoturnaus. turnaus. Voittajasta ei ole täyttää varmuutta, mutta ainakin kaikilla osallistujilla on leuka pipinä. Lisäksi serverillä on ollut piiloleikkejä, letkajenkkaa ja iltasatuja. Kaikenmoista hassua ja mukavaa. Mikään ei ole liian hullua meidän sekavalle porukalle. Kaikki tämä ja paljon muuta vain Buildcraftissa. Jos et vielä pelaa siellä, mitä ihmettä vielä odotat? rohkeasti mukaan vain. Me olemme ystävällisiä, todella mahtavia tyyppejä, vaikka joskus ehkä posautamme teitä. Se on ihan vahinko, melkein ainakin. Sen pidemmittä puheitta siirrytään seuraavaan osioon, eli rakennat tämä kilpailuun. Rakennat tämä kilpailun voittaja ja uusi aihe. Vildeen, kerroppas taas. Joo, eli meidän voittaja on pumpulipallo. Pumpulipallo on tehnyt tämmöisen mitallin, joka on ilmeisesti jonkinlaissa puussa kiinni. Ja tämä on kyllä tosi hieno. Tämä on kivan erilainen mitä muut. Tässä on jotain tämmöistä luonnonläheistä ja haettu vähän tämmöistä erilaista ratkaisua. Mun mielestä tosi kivan näköinen. Mä tykkään tästä mitallista ja tuo puuidea tuolla takana on tosi kiva. Siis ensimmäisen kerran, kun mä näin tämän, niin mä jo sanoin silloin, että hei, tässä on tämä voittaja, vaikka rakennuskisa oli vasta alussa, ihan alussa. No niin. Tämä on kyllä hieno. Mä tykkään tästä värillisestä lasista. Se näyttää tosi kivalta tässä niin ton punaista kleitä vasten toi punainen lasi. Tää on tosi mahtava, kyllä. Aivan. Onnea vaan, pumpulipallo. Se on se kuukauden vip. Kuukauden vip, kyllä. kyllä. Semmonen lisätään hetken kuluttua sulle. Ja ihan mielenkiintoinen pokali kieltämättä. Suomimies 20 rakennuskisa. Mm. Okei. Okay. Mitäs me sitten annetaan näille muille hienoille vai annetaanko mitään? Kyllähän me anneta kolme tämmöistä lohdutuspalkintoa, tuhat teemiä. Ja sitten me varmaan annetaan vielä noita niin kunnia mainintoja myöskin. Joo. Eikö se olisi hyvä? Joo, mä luulen, että se on ihan paras. Joo. Eli tämä voisi mun mielestä saada yhden niistä lohdutuspalkinnoista. Tässä on kivasti tämä laava tuolla sisällä ja tässä on käytetty niin kuin montaa erilaista materiaalia, on lehtiä, on lasia, on vähän vaikka mitä. Se on kiva värikäs, mä tykkään siitä. Joo, tässä on kyllä hauska idea. Niinpä. Hieno on. Kyllä on. Onnea vaan Suomi 20. Tää on oikein kiva. Siinä on vauvalehme, joka pitää pokaalia kädessään. Tässä on vähän niin kuin hauskaa ideaa kanssa tää lehmä tässä. <hä> Joo, tää on kyllä suloinen juttu. Mitä se sanoo <hämmen> Hyvä arvosteluraati, jotta työ näyttäisi kaiken kauneutensa. Laitathan yön siksi aikaa, kun katsot työtäni. Niin Selvä. Tapattimen palkinto. Joo, Tapatin on tehnyt tämän. Joo, tämä on kyllä hieno. Joo, se loistaa tuo pokaali sitten, kun se on laavaa. Niin. On kyllä kiva. Ja lohdutuspalkinto menee tällekin kaverille vai? Kyllä, mun puolestani. On hieno. Tässä on kivasti käytetty noita piikoneita tuollain niin kuin valaisemaan sitä. Serotaja on tehnyt tämän. Joo. Tämä on muuten Joo. aika tämmöinen tavallisen näköinen pokali kyllä. Ai se on muuten, mutta tässä on just niin nämä, mä tykkään näistä piikoneista se... ja sitten tässä on niinku kukkaistutuksia ympärillä, mitkä mun mielestä tuo siihen kivaa. Niin jos sen ottaa niinku mukaan tolle. Mm. Totta, totta, kyllä. Nyt niin kuin tuo sitä tunnelmaa siihen ne kukkaistutukset voisi ehkä olla jotenkin niinku säännöllisemmin laitettu tähän, että nyt näyttää, olevan silleen, että näitä on vähän missä Heidetty. sattuu, mutta, niin. mutta että näistä voisi saada jonkun tosi hienon näistä kukistakin tähän pokaalin juurelle. Joo. Idea tosi hieno kyllä. Ää, Rex 7,7. En tiedä montako seiskaa siinä oli, mutta seiskoja kuitenkin. Joo, tästä tulee mieleen joku avaruusalus Multa tuli heti mieleen, että joku tämmönen mm -hmm. space station. Täällä on tuossa suklaata täällä sisällä ilmeisesti? Siinä on kupu sen takia, että etu ei syö niitä. Ai joo joo. Ja täällä e on jotain sisälläkin. Mikä toi EV2 on? Eetu Vildeen vai? Eetun ni nimikirja ja luu. Ja luu. Ei, ja Vildyn pokaali. no siitä varten sä tykkäsit tästä niin kauheesti. Mitäs täältä löytyy? Täällä on kylte, Eetu. Voihan itsi, Vildy, miten sä mut löysit? Ja mun luuluolan. Tässä pitäisi olla Eetu. Oi, täällä on sydän. Aika hieno. Ja on kyllä joo, aivan mahtavaa. Valitettavasti tänne ei pysty spoonaamaan mitään elokuvaa, mutta... Joo, ei. Mutta muuten no, kyllä jättä. todella hieno juttu. Oli kiva tässä on tosi hauska tämä. Ja se on suklaata, suklaa on aina hyvää. Joo, totta, totta. Oi, että. Tulisikohan tästä nyt sitten se kolmas? Se voisi olla. Sovitaan näin. Joo. tekijä oli... Lohdutuspalkinto. Rex 7777. Eli tämä oli sen verran hieno patsas meidän mielestä, vaikka se ei varsinainen palkinto olekaan, niin tämä on aivan mahtava. Se on kivan näköiset nämä mun hiukset tässä ja näin pois poispäin. Niin kunnia maininta ehdottomasti. Otetaan siitäkin kuva. Joo, thumbs up. Possujuoksupalkinto. Se on ihan mahtava. Possu hyppää siinä esteen ylitse ja, ja niin mm -hmm. possu voittaa estejuoksun. Siinä on vielä hieno kultainen ykkönen sitten ja täällä on niinku tie tällä se alla. Mutta mikä toi kultainen siinä alla on? Se on tietty mitalli. Ai niin, se on voittanut se jo joo. Se on voittanut. Joo, ok. Tää on tää... kyllä aivan mahtava kanssa. On, tää possu on sen verran hieno kyllä, että. Kunnia maininta myös tälle. Mm. Aivan mahtavia juttuja olitte rakentaneet tällä kertaa. Ja äh, mä odotan innolla ensi viikon juttua. Rakennuskisan uusi aihe. Pixel art taulu. Eli taulun aihe on vapaa. Saatte valita ihan, että mitä teette, mutta semmoinen tyypillinen hieno pixel art kuva siis olisi tarkoituksena tehdä tällä viikolla. Ja rakennusaika on jälleen ensi viikon sunnuntaihin kello 12 asti. Ja käykää sitten laittamassa kuva siitä teidän teoksestanne tuonne meidän foorumille. Se on oikein hyvä paikka näytellä Teoksianne muille, koska täällä on kuitenkin niin hirveän paljon näitä eri teoksia, niin siellä näkee helposti kaikki rakennetut jutut sitten. Ja muistakaa pistää koordinaatit tai sitten tämä plotti-ID sinne, että me pystytään menemään katsomaan niitä myöhemmässä elämäntilanteessa. Jep. Ei muuta kuin rakennusiloa. Me laitetaan maailma pystyyn tässä kohta, kun ehditään, niin pääsette rakentelemaan sitten. Joo. Ja Kiitoksia sulle jälleen kerran ja mennään seuraava osio. Kyllä, moi moi. Viikon pelaajaksi valittiin pikkupöksyissä juokseva Kinni. Hän on kunnostautunut moderaattorin hommissa, on uuden kylän vastaava, sapuskafarmin työntekijä ja on aktiivisesti ollut serverillä muutenkin vähän joka hommassa vähän joka päivä. Elikkä, herra viikon pelaaja, miltä nyt tuntuu? Höpöltä. Höpöltä. Mikä on tämmönen fiilis kuin höpö? Se on sellainen jännä. Okei. Okay. Mikä on ollut parasta tällä viikolla? Varmaan se ihmeen letkajen kyykkyklyöntä juttu. Miksi skinisi on pikkupöksyissä? pöksyissä? <tri> no totta kai jokaisen pitää olla pienet pikkarit jalassa. No tietenkin, tietenkin. Miksi et tykkää vaatteista? Koska sä haluat, että me ollaan tänne päälle. Ai niin, meillä on ollut aina tätä vähän vähän kun sä oot Modena täällä, niin jos pitäisi niinku olla vähän niinku siistimmin pukeutunut, mutta näillä mennään, näillä mennään. Joo. Kauanko olet pelannut Minecraftia? Mä en siis yhtään muista. Joskus silloin aloitin, kun beta justi julkaisti. Kauanko olet seurannut Bildeemiä ja miten tai miksi päätit lähteä mukaan serveritoimintaan? No, servo kuulosti hyvältä ja Sehän oli mukava päästä tekemään niin NS-töitä ja olen heti alussa mukana. Ja siinä alussa mä hain jo modeksi, mutta sitä ei edes katsottu silloin. Ja Vildemmin mä tapasin, mä en muista edes mitenkään. Joo. Mä vaan katsoin videoita, se löytyy. Ja randomisti. Mm. Joo, no sillä on just parasta löytää uusia juttuja. Mm. Joo. Ja tota, mitä teidän suhteelle sitten niin tapahtui, kun sä menit naimisiin tuossa alkuviikosta ja sitten tää tyttö lähtikin ihan toisen miehen syliin. Älä multa kysy, kysy siltä. <laughs> Okei, okay, joo. No sitten olisi ollut seuraava tässä näin just, että, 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 miksei se avioliitto toiminut sitten, että... Mutta haluatko sanoa jotain sun entiselle vaimolle? Moi. Kumpi on parempi, limppa vai kahvi? Ehkä kahvi. Aamuisin kahvi, mutta sitten, jos on jano, niin limu menee. Okei. Okay. Uskotko Janskin perhon ja pamauksen liiton kestävän? Kyllä mä uskon. Niillä on semmoinen kolmiodraama vissiin menossa tai <laughs> jotain, niin on ihan, ihan, perillä tästä. Mitä toivoisit tulevaisuudelta? Mä en tiedä yhtä, että... Mä en tiedä yhtä. No sehän on hyvä vastaus. <laughs> Mitä sä haluaisit nähdä tällä serverillä tulevaisuudessa? Ehkä vähän minipelejä ja... Jo. Joo, tällaista. Joo. Semmoisia on kyllä mietinnässä, mutta ei ole saatu vielä aikaiseksi mitään. Joo. Joo, kiitoksia tästä lyhyestä haastattelusta ja onnea tulevaisuuteen ja toivottavasti löydät sen oman rakkaasi vielä uudestaan. Joo. Lopuksi tärkeä tiedotus. Kiinnostaako vipit, mutta ei ole Paypalia? Ei hätää. Olemme kehittäneet maksumenetelmiä juuri sinua ajatellen. Nykyään voi maksaa myös suositulla Paysafe-kardilla. Valitettavasti Pycraft ei tue kortteja, joten joudutte luottamaan Vildemiin niin paljon, että lähetätte koodin hänen sähköpostiin. Eli lähetä sähköposti osoitteeseen otsikolla VIPin osto. Sähköpostin pitää sisältää seuraavat asiat. Haluttu VIP-taso, hintaa vastaava Paysafe-kardin koodi ja Minecraft-nikki. Tarkempaa tietoa voitte käydä katsomassa Warp VIP-info. Tässä kaikki tällä kertaa. Timppa kiittää ja kuittaa ja näkyy jälleen kerran ensi viikolla.